Niin, hyvää iltaa. Mitäs tää alkaa tämmöstä iltastriimiä? Olis vain vähän tietokonetta. Noin. Hei vain, hei, hyvää iltaa. Refined Self. Mikä tää oli? Joo, Refined Self. The Personality Test Game. mikä tää on? Tää on... Tuskin mikä oikea persoonallistesti, vaikka nyt on vähän tommonen... Fani hat Hitler huomista varten, mutta sen takia, että mä selasin huomista varten pelejä, kun mä oon perinteisesti pelannut niitä ystävänpäivänä. Jotain kaikenlaista teemaan sopivaa. Ja tää tuli vastaan, kun mä selasin niitä pelejä. Tää ei sopinut mun mielestä teemaan niinku huomiseksi. Mutta mä kiinnostin vähän testata, millainen tää on. Tää on ilmeisesti... Tää aika lyhkäinen ensinnäkin. Mä olisin lyhkäisen peli, jos mä tänä menisin pelata. Meinasin, että tää olisi voinut sopii. Perinteisesti teemanahan on se, että me pelaan 3 peliä. Koska se Fraser-jakso, missä on 3 eri niin kuin, treffitilannetta niin, tai tommoista. Niin sen takia mä olisin voinut olla vaikka joku ekstra 4. peli, tein sitä jotain. Koska tää on vähän tämmönen... En mä tätä muutenkin pelaisi. Niin tää pitää jotenkin sovittaa tähän teemahomman. Niin mä ajattelin pelata nyt tämmönen. Tää on vissiin... Tosiaan aika lyhkänen peli, missä valinnoilla on merkitystä, mutta Personal Test Game on ehkä vähän liiottelu ainakin. Mistä minä tiedän? Ehkä tää on joku hyvin tieteellisesti tarkka. ei ilmeisesti ole mitään. Mä luin tää arvosteluikin lyhyesti. Mutta kuulemma ihan siisti peli ja ihan myönteistä arvostelut ainakin sun muuta. Vaikka ihan mielenkiintoisia. Sopivat tämmöistä chilliksi iltapeliksi. Lasi brändiä tuohon viereen ja... Niinku, you know. Hei vaan heppupanu. Persoonallisuustestin lopputulos on varmaan negatiivinen, varmaan joo. No toi chatti, jossa on ihan... Missä sattuu? Itse asiassa on varmaan semmoinen, että se ei katoa sieltä. Olisiko tossa semmoinen, missä ei ole mitään minkään, en tiedä. Vai tonne? Sen tuolla, ainakin toistaiseksi, mutta mistä se niin, että se katoaa sieltä myös, koska nyt on koko ruutu käytössä. Ei se kyllä ehkä vaatisi. Voisi ehkä tiivistää, mutta sitten pitäisi tehdä border ja mä en jaksa. Mieluummin pitää vasta koko ton ruudun kokoisena pelin. Joo, se voi olla negatiivinen joo.
hetki, pieni muoka taas tuota chattia. Always so mischievous, boys, save setting. No niin. Aletaas pelaamaan. Mielestäni olisi vähän brändiä. The objective of this game is to gauge your personality. Okay? Out of 23 possible personality types, 5 will be chosen. No doubt, your personality won't change the story. There is always only one conclusion. There are no game overs either. So please, simply play however you feel like. And at times, please consider things seriously. Oh no. Vakavasti pitäisi ottaa sieltä. Okei. Okay. Good day. Or perhaps good evening. Hei vaan spikkeli. Oh, myöhäisillä on streami. Joo, tää. En oo pitkä aikaa mitään iltastreamiä pitänyt. Mä olin tosiaan vähän kahden vaiheella. Kahden vaiheella tosiaan liitänkö tätä vaan muuten tuohon ystävänpäivän striimiin, mutta vai en. Ei tämä mun mielestä sopinut sinne oikein. Tämä olisi ollut sitten ekstra peliä. Muutenkin tarkoitus pelaa 3 peliä, niin päätin pelata nyt tänä illalta. I welcome you to this establishment. I was wondering if you'd come here. Hän missä on? Klikkasisiko jotain vahingossa? Ylihuomenna uusi rekry. Oho, okei. Okay. Niinku siis joku työhaastattelu siis vai jotain tuommoista. Please, do take a seat. Yes, I see. So you say you have no idea. What you are? Who are you? Why are you? Why you are? Well, in that case, I had the perfect game for you. Refine self, a personality test game. It's an old game from 100 years ago, but it ought to be perfect game for you. First, please just give it a try. It should surely teach you what kind of human you are. To play, check the menu on the PC. Okay. Saa sen viimeisen työhakuvelvoitteen niistä 4 täyttöä. Kesätyörekry. Siellä ilmeisesti itse työnantajat puhumassa tai vuokrafirman kanssa ICN. Okei. Niin. Siis niin joku tommonen rekrytapahtuma siis, joo. Kyllä. This test will take into account the time you take to make choices. Are you playing together with someone else? Or are you recording or streaming the game? Such players tend to take longer to make choices. To ensure the assist. Okay. Elikkä koska mä striimaan, niin mä sanon yes. Okay. Getting right to it, are we? Well then, let me explain a bit about this game first. Kiva tommonen ottaa huomioon kyllä. Alla huolta, eikä tätä oikeastaan kuin perustesti on nyt kot kalavan synkät persoonallishäiriöt paljastuu. Koko mun on kyllä paljastunut jo aikoin sitten. Viimeistään kun pelattiin Kingdom Heartsia, niin paljastui kaikki. Anyway. Mieli meni suoraan sinne. Anyway. Kaikki on parempi, kun se aiemmin rekrymistä sai vaan käyntikortteja nettisivuja. No on yleensä aika usein ihan semmosia. Koska, no, niin, millaisin oikein voisi olla. Ei ole ihmisiä, vaan tuomassa työsopimus valmiina nimi alle ja töitä, siinä on työt, niin valitettavasti ei ole semmoisia. Olisikin semmoisia. Olisi ihan helvetin jees.
mut sit kun siellä on se parista ihmistä, niin selittäpä niille jokaiselle, että no mitä, me ollaan olemassa, meillä on töitä, ehkä käy kattoo tuot meidän nettisivut. Ettäs kehtaa striimata, heti -5 pistettä testin lopputulokseen, joo. Jep, niin toi oli ensimmäinen tommonen. Sais olla sillä, niin se olisi helvetin jees. Se olisi helvetin jees. This game was created about 100 years ago by a particular doctor. There were evidently experiments to embed personality into dear robots via a game. I then tweaked it a tad and appended some later records. Ah, do excuse me. I'm sure I've only been confusing you with this talk. Hetken muuten, voisin kaappaa hiirää vaikka tässä. Joo, pitäis hiiren kaappas vähän jo siltä varata, että tässä nyt ei mitään väliä, kun mä klikkailen vaan tekstiä tuolla, mutta jos jossain kohtaa tulee jotain, että hiiri olisi hyvä näkyä, niin en mä sitä muista laittaa muuten. Capture cursor, joo. No niin, nyt voidaan heiluttaa hiirtä siellä, jee. Right. Before I speak up again, you should start playing. Well then, take your time. Klikkaamme. Mä luin tuon alhaalla joku lataus ja loading juttu, mutta pitikin klikkaa ruutu. Nolla emotional, okay, no, se on mun score. Nolla emotional AI system connected by Dr. Kusunoki. Ah niin, no lainee, koska tiedät, okei, okay, niin. Oh, tuleeko mulla aivastus apu? Mutelle. Ei tullut, tuntuu, että tuli, mutta jos kohta tulee yllättäen, niin pahoittelee valmiiksi. Starting control mode and searching for master. Connection complete. Hello, old net. Set language, English. Hey, finally connected. Now we can begin the test. You're about to take a personality test via a game. You control a girl very important to me. Through that girl, you can do whatever you like. Anyway, onneksi toi ei tuu testi, mitä mä ajattelin. What will you do with your limited time? What won't you do? It's all up to you. Be aware, each decision will affect your personality. And also, you can relax. Brändiä siis. Se oli selkeä koodi sille. There are no game overs here, so just act in the way you want. Well then, let's begin the game. The doctor is dead. Okay. What am I going to do with myself now? Noinkin sen testi on. You can perform certain actions. Okay. Ei kyllä tee mitään. Onko tästä mun rämpi? Ai kun niin piti mennä ihan päin. Okei, okay. Joo. Ajattelin vierestä yritin. Okei. Okay. 21xx. June 21st. 21xx. Here lies Kusunoki. Doctor. Adventure plus 1. When you trigger an analysis, you'll be notified. Of course. Okay. Katsotaas. Menu. Aika pienen, mutta se saa nyt ollakin maksaa. Tää on kartta. Inventory. A wallet with coins in it.
letter left by doctor. First, let me apologize for bomb. Let me apologize for dying and leaving you behind. Sorry siitä. No, olipas vahingossa ajankohtainen kuote. But it's alright. I prepared a little something so we can keep our promise. Though of course I'll need your cooperation. To regenerate me, I want you to care for the sheep. Oh, and also be sure to leave in the meantime. Well then, let's meet in 100 years, okay? Oh, how's that? You have beaten it already. Niinku niitä personaalitaippeja. Selkäkipuja, ai vitsi, ikävä. Nää niinku... Okei. Hold up. On paljon informaatio. Ei vaan Jussi. Oho, iltakala. Mikä meno? Mikäs tässä? Joo, tosiaan vähän harvinaisempi iltastriimi tänään. Passion. One dedicated to going where none have gone and doing what may be impossible. Jos klikkaa tulee vielä. Onks näyt niitä? Tekee valintoa, niin nää jotain statistiikkaa vai mikä nousee. On tossa bongailu pelejä, joita pelata talvilomalla? Okei, onko jo... Onko puntarannut, mitä pelata, onko tehnyt jotain päätöksiäkin jo? Okei. Pelataan ehkä nää... Tässä on niin paljon tekstit. Katsotaan teka vähän, miten tää alku menee. Tää on selkeästi vielä tämmöstä... Pick up. 1 hankin on tehnyt. Siis pari puntaroita on. Okei, okay, joo. Something ground plus piece on. It's locked and won't open. Vaikka testa pari... When your heart reaches 100%, the test will conclude ending the game. Your heart fills with each action you make. Feels more when triggering an analysis, okay. Yeah. Oh, okay. You can notice good thing. Scrap dig side, feel free to dig as you wish, okay? American Arcadia, okay. Mimmonen se on? Kuu aivan joo. Start digging, okay. Olet mä otan varmaan otteen näppäimistöstä. Yhdeksän prosenttia, vaikka mä sydämen täpyttää. Tässä on sydän kohta, mistä huhu. Tulee hikiä, kun näpyttää noin. Otin siis koko näppäimistön siis syliin ja... Huh, en... Okei, vaas vielä. Kuulostaa tämmöset kahden kerran taktiikkaa. Artisammus 3. Toi vaikutti hauskalta. Niin ostin sen. Sitten kun pelaa, niin näkee jo aivan. Truman Show juttu. Okei. Mä just tänään katsoin mun Truman Show-video.
Joku YouTube ehdotti mun randomisti. Mä en muista, siis oli joku... Kenen se oli ton... Se oli joku Cinema Vince video vissi. Näin ja näin montaa. Hyvä asia. Truman Showsta. Hei, sano take your time. Otas taas tämmönen vähän nopeampi näpytys. Lasin. On 500 ainakin. Vai tuliko se 500? En mä muista. Ruki on lukee väliin. Kymmenen minuuttia ainakaan enää löisi siinä, ei nousi. Ei enää ilmoitu. Se ei enää ilmoitu. Tän takia mun ei pitää pitää persoonallisesti testejä. Mä taisin hiljattain kertoakin tämmöntä. Mulla tässä yhdessä työhaussa oli joku psykometrinen testi, mikä piti tehdä hakemuksen aikana. Siinä oli yksi viimeinen testi, siinä oli semmonen, että oli loputtomasti aikaa suorittaa. Toi ääni, mikä ääni? Toi tumputus vai? Ei siinä mitään ihmeellistä. Oikein miellyttävä tumputus. Niin, pysykö pitäneen testi? Niin. Viimeinen testi oli vähän semmonen, että... Musta tuntuu, että siinä testattiin enemmän sitä, että... Kuinka psykopaatti on, että jaksaako tää oikeesti yrittää sitä juttua. Siinä piti pysäyttää siis... En ole sen pyörivä juttu, mikä piti pysäyttää oikein sen aikaa. Ja ne viimeiset oli ihan mahdottomia. Mä useamman tunnista yritin, vaikka siinä oli varattu aika, joku, olisiko joku 10 minuuttia lukenut, että no, varataan nyt 10 minuuttia. Mutta siinä oli, että sen saa lopettaa koska vaan haluaa, mutta myöskin saa loput yrittää rajoittomasti. Mä sen loppuluoksi mä tein kyllä jonkun näppäimistö makron, mikä teki sen, koska ne ajotukset oli aina samat, jos mä vaan ajotin ne oikein. Mut mä mietin sitä jo ekan tunnin aikana, mutta mä olin liian itsepäin, mä en halunnut tehdä sitä. Mut sit myöhemmin mä vaan tein sen. Mut joo. Tästä tulee... Se ei enää irrolla ole mun näpytysmääriin. Mut ehkä se jossain vaiheessa ilmoittaa. Se kun tulee joku 10 000 täyteen. Ehkä me tehdään... joo, jos tääkin psykopaatitesti on, niin läpäsin. Tai en läpäsy, riippuu mikä määrittelee läpäsy. Et mä oon tai en oo. When first morning, quit after... Quit after 5 times. Luikin se ekan kerran toi. It's heavy. I can't carry any more scrap, okei. Totta, onko mun inventori nyt vaan täynnä rojuu? Someone want my collectors, okei. Okei. Hei, oviki. Jätä auki tommosin. Tap. Okei, joo, täpillä pääsee tuonne nopeasti, ei tarvi hiireä mennä. Pick up. Huomitaan, kun tässäkin toiminnasta. Just tämä mä ajattelin. Niin, aivan sekin nostaa sydän. Kyllä mä en saanut nostaa. Joo, jos joku halusi. On yhden kerran ollut ryhmähaas, niin kuin työhaas. Niin, aivan joo. Kuulostaa jännältä. Hyvä haastattelu, sellainen ryhmähaastattelu. That's right. On this bench, the doctor called me by name. My name is... Okay. Kuulostaa kyllä aika. Mä oon joskus ollut... Tää oli...
kun mä menin Vaasaan opiskelemaan, niin opiskelupaikka, siellä oli ryhmäasto, mutta se on vähän eri tilanne. Työpaikka ajatellen, niin se on kyllä aika semmoinen. Niin, en tiedä. Kuulostaa vaan vähän pelottavasti. Oletko varma punaisella? Oletko ollut varma sitä kalvaa? Me ollaan kuultu sun, sä listalla. Tästä sun persoonallistesti kärsii tästä. Yes. She told me, kalvaa, let's promise. Should I fulfill that promise? I'll recall it, just to be sure. Recall promise with the... Oh, nyt on paljon informaatio. Panahan test is progressing. Wow, paljon informaatio. Ah! Piti nopeasti tulla toimeen tuntemattoman kanssa. Aivan yhteistyöspeli. Okei, okay, joo. No joo. No tommonen yhteispeli kyllä tavallaan käy järkeen. Joku haastelu, missä ollaan niinku rivissä vuorotellen kysytä asioita, niin se ei välttämättä anna torjus kuvaa, mutta tosta tommonen niinku pistää se tekemään jotain. Niin. Joo, riippuu vähän mimmosta tekemistä se on, mutta niinku. Joo, okei, okay, joo. Hmm. Vähän koettaa sinne tilanne haltuun, mutta sitten yritetäänkö kaikki olla vähän semmosia. Niin se on vähän semmoista sitten taas. Sain sen työpaikan lopulta, että kai se sitten onnistui. Niin, aivan joo, niin hieno juttu. It was after someone came to the lab, I believe. Noin, doctor. Will I be disposed of? I swear it. I swear I won't let that happen. You can't give you orders, but I can make promises. Kalava, let's promise. Whatever happens, we'll be happy together. Understood. I too shall promise. Onneksi sen porukassa ei ollut mitään sellaista alfapomotyyppiä, tiedätkö, että väkitellä. Joo, siis tuossa voi olla just semmonen, että voidaan katsoa vähän semmoista, että kuka tilanteen haltuun, mutta taas sitten jos on vähän liian semmonen, niin sekään ei anna aina, niin, riippuu vähän millaista haetaan, mutta joo, tiedän tasan tarkkaan, mitä tarkoitan, joo. Bossi, niin semmonen bossi, semmonen, istuta hetki, muistellaan tässä hetki. Joo, tiedän mitä meinaat, joo, jos mä istun toisella porukkaan, upp. Eikö mä haluaisin vaihtaa puolta? Voisi vaan vaihtaa toisen puolelle, no. Eikö mä pääsin takaisin? Oh, no. No, kiva 5 sekuntia. Kosketa sitä. Lamppu. Tää on taas tämmönen, mä haluan vaan testää kaikkea ja peli loppuu sen takia. Mut se oli se, se olisi joku adventure, siis varmaan niin. Connection complete. Hello, Dent. Sorry. There's a slight addendum I should make. I want you to observe how humans other than me act. If I could give you a proper human heart and personality, she surely wouldn't head for that conclusion. So please, act freely, however the mood strikes you. Your personality lurks within casual acts. For instance, let's see. Once able to move, you check the grave first, right? Joo? Tämä on taas tämmönen joku muu peli. Tai jos mä en tiedä etukäteen, että olisi tämmönen. Niin tää olisi, thanks man, joo. Tää on huono, kun etukäteen tietää, että miettii jokaisen tekemistä. Niin tää ei oo semmonen, oh niin, mutta tietenkin. But always would move on, or pick up an item on the ground. It's little things like that. Ai, mä oon joku itemi. Mä semmosen mä oon missä sanonut, kyllä varmaan. Toki mä oon kyllä promptien mukaan mennyt ne. Kuka mä noki oon, mutta niin olisi se raha. Joku, mikä se oli, joku siinä oli, mutta joo, mutta ei siinä haudan vieressä, mä, jos oli jotain, mä missäsin. Those unconscious bits distinguish humans from machines. As I explained, the test ends when your heart feels 100%. It's up to you what actions you feel that heart with. You might feel up faster than you think, so be careful. Now, how about we continue the game again? Okay.
For many games, notifications may not appear even though this is still ongoing. Voinko mennä uudestaan haudalla? Missä me se jotain? Aitemme. Ehkä mä oon unohtanut. Ei mun inventory, mutta mä oon missä jotain. Ehkä toi oli tommonen hämy, et tahallaan yritettiin just. Et me ei pyhnyt kattoo missä jotain sieltä. Ehkä se, no niin tässä oli joku, ehkä se näkyy alusruudussa jo. Niin, en tiedä. Oli näin lähellä kuitenkin. Nyt ensi viikko vielä sit ois hiihtoloma, no niin, nice. Nyt saaks se vähän pitempää kuin äsken. Oh, I'm saved. Could you take a battery? And give it to me. Those little teens destroyed my body, so I can't get it by myself without it. I'll surely die, and I cannot move. I beg of you. Hold on, just a second. Niin noi viljelmaispuu, mä mietin hetkinen, Please have mercy on our poor little selves. We will die without that battery. Give the battery to us, please. Hold up. Give me the battery. Give us the battery, okay. Otellaan vähän. The little ones. Large one. Give the needy a chance. I'm gonna remove the seed of strife. I'm gonna make a mux first time. Hold on, motionless. Why what? Okay. Let's cut today. We'll define your luck. Okay. Come on, go. Terve. Process is progressing well. Yeah. Moi. Joo, käydä mun porttune. If it isn't Kalava, what's got you wandering around here? Or without the doctor here? Seems you're pretty distressed. That's an old robot like me. Me's time to shine. Act now, and I'll tell you the fortune for 5 coins. Joo, just sain. Sopimista vähän. Norwich 10 coins, you see? Well, it's half off. Mennään tähän huijauksi. Niin menee kaikki muu. Toki mieltä muu ihan vaikka sellainen prosentti. No joo. I guess I'll get my fortune. Kyllä mä tullut tietää, miten se mun huijaa. What not to do? En mä halua tehdä... Kun en mä halua oikein tehdä kumpakaan. Se on joku vinkki. Niin, no. Kerro mitä ei saa tehdä. En mä halua tehdä niinku... Tehdä mitä käsket. Nyt kun mä tiedän mitä mä en saa tehdä, niin mä todennäköisesti teen sen. Nimenomaan. What I shouldn't do, I guess. I see. I'll try divining it. Okay. That's created 3 times. At whatever time you like. Okay.
se olisi ottanut niin kuin tunni. Olisiko siinä ole jotain? Aha. What you shouldn't do, Kalava, is... Nothing in particular, no niin, mitä mä sanoin? Pelkkää kuseet. Yep, you can just follow your whims. Alright. Oh, although, you probably be good to wind that key on your back. Okay. Come think, why aren't you winding it? Can the doctor attach it for you, it for your sake, as an old model, Kalava? So that you could move all on your own. Well, I get that you're depressed with the doctor dead, but not winding your keys as good as dying. Yes, I know. Yeah, I know. Was that my fortune? Niin sä kuitenkin kerrot, mitä mun pitäisi tehdä. Tavallaan. Moi. What to do? I can't decide. No mitä valinta mä teen sulle, Kokoro? Hey, did you go to the doctor's grave? No. Onko tää tämmönen suurimmansa valinta? Kyllä mä sitä kävin. Toisaan, niin, miksi sä kyselet? Yeah, I did. Huh. I guess so. Do you think the doctor is really dead? What do you mean? I mean what I said. Do you think the doctor is dead? No, nyt mä oon kyllä sellaista asiaa, mutta... Dead? Musta on hiiri taas poistu. Kokoro doctor is dead. Of course the doctor is dead. I mean, she just is. Yeah? I guess so. Sorry about the weird question and to you of all people. No, it's okay. But really, what should we be doing now? There's nothing else to do, so I tried drawing and things. Oh yeah, this is perfect, actually. I'm drawing a picture of a sheep, but I'm having trouble finishing it. I can't decide what colors to make it. Well, do you want to paint it? Yeah, I'll have to pyydäkö mä rahaa. Itse olisi taas ollut kyllä mä liian basic valinta, että ottaa sen yleisimmän vastauksen. Mun en, kyllä mä voin väritellä sun. Okei. Okay. Paint a dinosaur minipeli. Pistän tänne yks tommonen. Pistän toikin vielä. Noin. Mä voin vieläkin vaihtaa, jos mä haluan. En mä kyllä halua vaihtaa. No, joo, hyvä. Finish. Joo, olen varma. I see. So that's how you painted it. Now I should be able to finish it. Thank you. Take these coins to Amazon Ilderhat. Nice. Thank you. Thank you, thank you. Nyt tällä sää. Pukin ja Miro E-Magista peilinkot. Oh! Moi! What? Ai, Kibo. Okei, okay, sä kieri. I'm the helper type model, Kibo. I thought you might have troubles, so I farmed myself out. Is that so? You surprised me. Ah, yleisin valinta. Come on. That surprised me. Sorry. It always happens like this. Sorry. I thought you might be having trouble. And I wondered if I should give you something the doctor left. The doctor? Yes, please pick one. Coins, movement speed, affection. Movement speed. Kerrankin pienin prosentti valinta. Huh. Wait, maybe it goes like this. I'll do it. I believe your speed should be increased slightly. Well then, I'll take my leave.
She exploded. Okay. Pick up. Scrap. Touch. 4 pointtia. Chantry and Laptown. Tuolla oli joku portkin takana, minkä nyt... Mä menin sinne kurkkaan ensin. Aika vähän mitä tuolla on. Mä ajattelin, että tänne pitää tulla myöhemmin. Mm. Will it light crackle? Crackle. Need one lantern, okei. Okay. Mä tässä joku... Jossa se kun järjestys on sitten... Toi yks, se on toi yks vaan. Samat jutut. Mä koetan pari kertaa näin myös peleistä. Jos sä et tulisi joku kurkkaama. Mitä vaan länder, patiin temmolai... Ehkä joo, okei. Okay. Tän kuten kaikki joo. Yritin kyllä. Ai moi taas. What the? Ai... Help, okei. Okay. Saanko mä lisää movement speedi? Nyt mä haluun. Hold up. Ah. Nää! Jotain eri. Mä ajattelin, että me ollaan grindaa. Tässä, katsotaan, jos mä vielä... Tässä onko sulla mitään uutta? Ei. Tuo oli eri, mä ajattelin, että sanotaan ne samat vaihtoehdot uudestaan, kun kävi täällä, meni takaa. Mutta... Tässä kokeillaan se. Hei, nyt tää syttyy jo. Ainakin toi on... No good. Onko tässä... Ei, mutta ei viime, se oli eri, mikä syttyy. Keskimmäinen. Ja nyt tää syttyy. Nyt kaikki on syttynyt kerran. Okei. Okay. Traffic light up. Ei, mä voin valita. Hetkenä. Ei kun niin, pitää muu vaiva. Joo. Mä oon menossa tohon. Kymmen. Moro. Went to the forest after some time. Täs. Mitä lasen ensin? Check AC unit. Hey there.
Ja käteeni scrap, hei joo, joo kyllä. Wait for coins. Olisiko sääki? Mä annan vaan heti ekalla vastaan tulee, jos mä oon kattonut muuta. Set the ladder wherever you want it. Diamond. But hey, nee. Hey. It's a living, paitsi et ei oo. Until it isn't. Ei mun, toi sanoi sen I can't sacrifice, kyllä mä voisin, mut ei mun niinku semmoista tunne sen, että nyt on sun kertonut, mut sama aika. Mä halusin aika tutkia. Mä ehkä tulisin myöhemmin. Okei. Okei, no. Ehkä me ei käytä häntä ollenkaan. Okei, mä voin muuttaa mieltäni, jos haluan. There were some coins. Okei. Hei Venäs, mä käyn eka aukki ton itemin tuot. Scrap. Flower. Moro, lintu. Die, just die. You told me to kill this. Ah, weird, weird. Kill me if you think you can. En mä voi tappaa. Tini tästä. Don't screw with me. Okei. Okay. Tässä mä oon se päätä kumpa suuntaan mä haluan. Oh, moi, lampaita. Moi. Inori. Was there one like this? Who could she be? Who are you? Butler. Plus 3. No one needs to know about me. What matters is that I know about you. As such, I ask your assistance. Please touch some sheep and come back. Mä en ehkä haluttunkaan enempää tekemistä. Specifically sheep other than those here. 3 or so out there. If you find them, I'll give you coins. I refuse. Mä haluu kosketella sun lampaita. No way, I won't do it. Ehkä mä teen sen mut. Ainakaan mä en myönnä se sulle. Miten siellä lintuja mä kyllä silittelen, mut... Mitä näitä vai? Näitä mustia lampaa. No kyllä mä nyt kosketan. Mulla on scrappia nyt, mä voisin antaa täällä, mut en, mä nyt pidän toistaiseksi. Okei, okay, tässä sulla... Ramens 20 coins a bow, joo. Oh. Oh, okay, okay. That day, nostalgic ramen that will make you remember that bygone day. A traditional and basic flavor. Oh, aivan niin, siis joo. Joo, niin joo, joo. A new world, whole new world. Extremely unique ramen. Flavor bound to overturn your entire idea of ramen. Glimmer. World more popular ramen. Earned 721 stars from the Michelin Guide. Kyllä mä haluan kokeilla tämmöstä uutta. This is the best. The ultimate flavor. It's like nothing I've eaten before. Like it be fresh every time.
Reminds me of eating with a doctor. Okay. Oh, boy. Ah, that was tasty. I agree. It would be accurate to describe it as delicious. You know? I always wanted to eat ramen with a friend like this. And your dream has come true. I'd have no problem eating this every day. Well, I'll pass on doing it daily. Aha. But it'd be nice if we could eat like this forevermore. Okay. Fakers will never be the real thing. You're the fake head joke around here. Is this talking about us? Varmaan. Mä aina videoissa pelissä tuli roskikset. Nyt mä haluan poikkeuksen kuitenkin sanoa jotain siitä. 80-90% tutki roskiksen. Tää on vähän huono kuin liian tietoinen tämän pelin ideasta. Tai no, ehkä se on ehkä se niinku twisti, mutta... Mä luet sun pointti. Ja sitten valinto, mä otan vaan jokaisen ekan valinnan, mikä tulee vastaan. Niin. Jutellaan sen. Ei, lyödään sitä. Mä käyn mennä jutella. Mä yritin oikein ottaa semmosen vähiten valinnan, mutta aika mid. No jutellaan sen sitten. Mähän oli se 15 vaan. Okei, mä katsoin ekaan se 51. Tai joo, otin näköisen. Laptain always raining, do experiment. Read total of 5 things. Kissa jo. It's a kitty. Ei mä nyt antaa sen olla. I'm destitute. Ah, it hurts. I'm in pain. You there. Would you show me a kindness of 5 coins? What? They actually give me coins. Ei mä tota minä kerroin rahaa. En mä vittu siltä kautta. Hello, Ned. Hey there. Seems the test is moving along. Let's see now. Ah, seems the methods category is leading right now. If you want to know more, you can do the lab. You can go to the lab basement. Ah, right. The test is pretty far along, but you want to play this game a little longer. Although it's over once you reach 100%, I could delay your progress a bit. How about? Well then, let's meet again. At the game's end. Tääkin on varmasti joku valinta, mutta jees. Tai siis valinta joo, mutta niinku... Mutta toikin... Niin. Oletettavasti tääkin johonkin vaikuttaa. Joo, miks sä pois? Näin nyt joo. AIs from restoring real families. E-A-I? Ookalaatikko, mitä siinä lukee? Relief delivered from Kusunoki Labs. For those suffering without government support, this medicine can grant you relief. Doctor. Okay. Smoke. Ei mä polta halua. Ei mä kiitos. Open manhole. Kohta. Käydään kerran kukka ensin. Terve. Rain machine, oh no, oh. Joo!
Miss favorite? Mirai. Argilio. You mean you like me? Play dumb. Now don't give me that dumb look. You were dog's favorite, weren't you? Did you go visit her grave? Yeah? Huh. Oops, sorry for the gloomy topic. Almost forgot I'm a dealer. You don't play, just say the word. Or you... On raha, yes. What a gambler. It's no fun if you can't bet, see? Let's just play. Bancho. Don't give me that, let's just play. Aha! Now that's really interesting. But nope, I can't do that. Betting your earnings is the whole point. Ah, siis niin, mä ajattelin, että joo, pelataan vaan täällä. Vittu, mun rahoista. Mä ymmärsin, joo, sen väärin. Joo, se vaan, tää luuletaan, pelataan vaan. Joo, joo, kyllä mä betsi. Joo, joo. Play. No niin, joo, kyllä. Ehem, that's the ticket. Okei. You brought 300 coins. Connect mouse, joo. And now to put them all on the line. Naturally, if you win, you gain coins. And of course, if you lose, you lose coins. That's what makes it a competition, right? No. The games we're playing is high-low. Just predict if the next number will be higher or lower. The number can be from 1 to 99. We'll play 7 rounds. Don't tell. Each round won is plus 10 coins, lose once and it's over 0 coins, okay? Oh no, mä tuun pelaa niinkään, kun mä hävin. Kyllä se on taas niin nähty. Current number. Jos mä otan vaan kuititään heti. Okei. Okay. I'm good. Ei vaan. Low. Tää on niin rigattu siis, tottakai. Tämmönen valintapeli kuitenkin. Tää on niin rigattu, että antaa semmosia ilmiselviä todennäköisyyksiä. Mut sit se joku taas sen kolmannes. Hetkä, niin current number 68, niin joo. Se menee vielä just tuntiin muutaman vai joo. Tää on... Onko se menee nollaan yhdessä tappioon, sen takia tää on vähän härski. Mä lopetan. En vielä. Ei mä pitäis on jekku. Mä otan voit. Näytäkö vielä, että sä näet, mä miksi sä näet sitä. Alright then. Joo, mä saan. Joo. Voin pelaa renkeen, niin. Tähän käytän ne kaikki ratsista. Yes. Oh no. Tuon tuot. Fuck yeah. Älä tip. Mä en mennä sitten. Se lähti niin hätäilemään, että se livahtaa tonne oikealle. Ota kaiken. Voi pojat. Toi nyt ei näytä. Mut se on kiinni. Se on kiinni. Rikki. No. Yes, yes. Vähän huono asia, että se on nyt leveästi, mutta kokeillaan. Eikö se on hyvä?
Hyvä. Joo. On, se meni taas noin. Niinku tonne. No, ei nyt se sun katto. Ja linssit pois. Mut vähän hassu. Okay. Jes, jes. Ja vai jos mä irrotan vähän aikaisemmin. Joo. Mä pidin sitä pohjaa asti, niin. Osuuks ton alle osu? Ootaks se? Oh, ois voinut vetää sen mukaan. No. Nyt toi meni vaan huono asento. Jes, jes. Päästö olisi ollut helpoin kiinni, mutta... No, kato, jos se tuohon tassuun saa vähän. Joo. Ei, mutta... Jees. Tää on aika hankala kyllä. Ah, olis mennyt ehkä pitempään, niin se olisi kipannut enemmän. Pyörähtänyt. Mut nyt ehkä jos olis pääskin. Toisaan nyt kun se on tässä asennossa. Olisiko toi jalka parempi kuitenkin? Koska nyt toi toinen koukku jää niinku tohon vähän ja... Sen sijaan tuosta jalasta voisi saada rokutin noin läheltä. No toisaalta jos se tipahtaa, niin se tipahtaa ehkä parempaa asentoa sitten tästä. Kokeillaan päätä vaan. Toi tuon kaulan kohtaa. Joo, okei, okay, oh, olisi mennyt ehkä irrottaa. No, ehkä se pysyy korvasta vähän pitää kiinni. Come on. Nyt se on kivasta vasemmalla, niin vaikka tipahtaisikin. Hyvä, joo. Vaikka tipahtaisikin, niin se olisi ehkä selvitys siihen. On vielä pelaavaksi selvitä. Slot. Slotit. Ja uhka pelataan koko loppu tämä elämme. Noin saatiin 50 sen prosentti sydämessä pois. Place it. Uku. Okay. Okay. Eiku mä panon väärin. Odotetaan kaikki samaan aikaan. Ei toimi sille. Okei, okay, ei tule tähän rahaa. Okei. Okay. Mitä täällä pää uhkapeli? Joo, me löydettiin joku... Me löydettiin uhkapeli luolla, joo. Ja nyt löydettiin luola. Luola. Wow, eikö pudota, en mä... No. Ei, en mä halu paisko näitä. Moi! Skyrim luoda, joo. Mennään hetki, mä kerään tän kukaan ensin. Antan ton olla, se on joku sen item kuitenkin. Lonely! Voi. Oh, that's... Is that animal? I want. Tää on taas, mä haluan antaa ton tuolla, mutta se on taas 90% muiskit teki, niin mä haluan tehdä muut sen takia. Open trade! Clown, okei. Okay. Nothing, I have nothing. Kyllä mä tein haluan siellä antaa, vaikka se on jo 77%. Sitten nyt vähän koettaa. Thank you. It went away somewhere. Okay. Scrap. Moi. Welcome. Mishmash. Welcome. Come right in. I'll sell you just one thing. Ooh. Choose the slightly increased movement speed. Very handy. 100 coins. Paljon mulla on 3-4-6 vielä. Connect mouse. Let's you fish somewhere, who knows? Joo, kalastuspeli, siis joo... There must be one, ei kiinnosti se, mä haluan kalastamaan. Eiks kalastus tee kaikissa peleissä parempiin?
Jos mä nyt pääsikö tuota olla... En mä halua pääsikö sitä lasipurkasta. Stardew Valley kalastus, niin. No moi, manager type. No, this isn't good. Olisiko sen lahja alun? They already come this far. They might really attack. No, eihän tää mulla onkin. It's Robert Sheridan, a recon model was already shot down. No way, but the doctor isn't even here. Right about now, she should be having peace talks. But then why? Because they never intended on making peace, I assume. Scarly. It certainly is. FFXV on paras kalastus, siinä on niin yliampuva intensiivisesti. Enpäs oo sitä pelannutkaan. Mikä se on paras kalastus? Mikä se on paras kalastus? Mä nyt mietin, mitä mä oon pelannut. Missä on kalastus peli? Onko semmonen erityisempi, semmonen... Ei mulla mitään, mulla tulee Twilight Princess sekaan mieleen, siinä oli ihan hauska. Animal Crossing New Horizon, joo. Joo ei. No Stardew Valley on yksi joo, mutta... Siinä on ihan hauska. Link's Awakening. Tulevat sieltä pelejä mieleen, on nyt muissakin peleissä. On nyt tämän Shovel Knight, lasketaanko sitä? Sillä se oli kiva kaikissa tähtikohdissa kokeilla, mutta sekään se on härin tuskin minipeli, se, mutta siinä on kalastut silti. Vaihda peleistä mulle aika niinku, mielestä tuli pelattu urut on paljonkin aikoina. No, ei, sanotaan, se ei mulla ole yhtä muuta mieleen. Mä rakot pelihyllynkin oikein katsoa, että mitä siellä olisi. Muuta kuin Zelda. Sitten on tietenkin ihan kalastuspelit, mutta mä yritin... No, Digimon World. Siinä, en mä tiedä, oliko se oikeastaan hauska, vai oliko se vaan semmonen... Se oli vaan sehän semmonen sekin. Tietenkin Toontowni, Rapalla, niin... Ja kun oli joskus himoitsin pienenä, kun oli joku pleikkarilehti, peliasema. Niin siinä oli joku kalastuspeliarvostelu, ja sitten siinä oli, puhuttiin siitä... Pleikkari oli semmonen... Niin kuin virveliohjae. Vitsi semmonen. Siis semmonen se oli niin siisti. Tai mitä, se olisi ollut siisti hetken aikaa, mutta ei se varmaan jäädä pitkään. Nykyään se olisi siisti vähän niin kuin semmonen keräilijän mielessä, että luulla kalastustriimi meiningillä, mutta ei sekään oikeastaan olisi varmaan. Siinä on vaan leikkarohjaa, mitä voi pyöritellä. Anyway, manager Jeroni is well done. I will handle attacks from the aircraft. Miss Kalava, please defend against the infantry. We provide backup occasionally, so find a way to hold out. Alright. Okay. Okay, nyt on... Panna nyt vaan tulla. Tiks meillä ostaa PS5 rattia polka, mutta en oikein saisi niitä mihinkään kiinni? Joo. Siinä on semmosia, niitä on semmosia telineitäkin, semmosia... Niinku semmosia... Miksi niitä kutsutaan? Semmosia telineitä, mihin saa kiinni noita kaikki rattipolkimet ja mahdollisesti myös jotain noita vaihdejuttuja. Ja ne on usein semmosia, mikä pysyy taittamaan niinku kasaa piiloon johonkin. Mä oon semmosia joskus miettinyt, kun... Semmonen mahdollisimman vähän tilaa vielä. Niin semmosia on olemassa. Ainakin. Tai joskus verkkokaus ainakin. En oo raaskanut, mä pelaisin niin vähän, mutta... Joskus kattelin ihan huivuaksi. Sitten mä pelaisin kerran jotain Eudrax Simulatoria sillä ja jee, oli kiva. Ja sit menee sit pölyntymään sohvaalle, niin... Breakfast ja Dirt 5 olisi hauska pelata, joo. Hetkinen. Katsotaan se löydäkö mä nopea. Siis semmosiahan on semmosia ihan massiivisia kunnon kokpitteekin, mut ne on sit vähän semmosia, niitä on hankala vähänkin pieneen kämppään saada, mutta sit on tosiaan semmosia kokoon taittavia. Sitten olisiko se vaihdekeppi, joo. Niin just niin.
rattipolin teline. Joo, tossa on kyllä on nyt aika tyyliä kereessä yli 800 joku, mutta on niitä oman halvemminkin joskus nähnyt. Siinä kuin alle 100 se teline. Mutta joo, nyt kun verkkokauppaan kirjoitin rattipolin teline, niin täällä on juu ensimmäinen noista, mitä ehdottaa, niin 850. Herran jeestas. Ja toi on jo tommonen kunnon, tota ei saisi kyllä taittu piilonkaan varmaan kovin helposti. Kunnon tommonen ihan auton selkänävä, herran jeestas, niin no toi tos on noin kyllä sit kaikki. Niitä on semmosia, missä ei ota tuoli erikseen, että on vaan niinku pidike niille. Niin tohon saa vissiin ton näytönkin, ei tuo näyttö erikseen, mä tiedän. Herran jeestas. Joo, ehkä mä nyt katson niitä enemmän. Thrustmaster T128 olisi taas alennuksesta 20, normilta 200 euroa. Joo, aivan. Joo. Mä joskus tutkisin noita, mutta sitten niin pitää valita. Joo. Ätäkappi. Joo. En kyllä sit ikinä ostanut mitään, kun mä en hirveästi pelaa autopelejä. Ajattelin, että olisi siinä, kun mä viimeksi koneen joskus päivitin, niin silloin teki mieli testailla jotain siistiä rallipeliä. Sitten se vähän jäi. Pitäis olla parempi. Oh no. Sitten jos Logitech G29 Triumphors. Logitech sopii vaan PS3-4. Kannattaa tutkia. Hetkenä, niin mihin sä menis? Siellä on niinku... Hetkenä. PS5 meinaa. Kannattaa tutkia. Noin kuitenkin jossain kauppasivu lukee PS3, PS4, niin se voi olla joku ikivanha kopupäistä teksti. Niin kannattaa tutkia noita tarkemmin. No mun tos pretturit. Hetkinen. Kannattaa tutkia tarkemmin. En yhteen ihmettä, jos vaikka toimisikin vitosellakin. Hetkinen. Install third files power bullets. Install third express move pull. Määrä. Niinku joku YouTube-arvosta tuli vähän uudempi. Tai yleensä joku Reddit-sivu löytyy, kun kirjoittaa tuotemerkin ja Reddit-kokemuksia. Niin tai joku on kysynyt sitä, että toimiiko tämä, tuolla lukee vain se ja se, mutta toraimis joku on kysynyt sitä jo. Pätee melkein mihin vaan. Feel the slow movement, joo sekin voi sanoa, joo. Oikein teillä on hyvä maine. Mikä tullankin ratteen, joo. Miss you. Toikin on semmonen, silloin kun mä itse tutkisin noita, ne syy miksi mulla vähän jäi, oli semmonen, että joo toi löytyy just joku tarjous, että olisi suht edullisesti joku tommonen. Mutta sitten alkaa kulkea jotain arvosteluita. Sitten menee äkkiä semmoisen kaninkolo, että syitä miksi kannattaa ostaa hieman parempi. Sitten no mä ja pistän seurantaa, että ehkä semmoinen tulee halvemmaksi joskus. Sitten alkaa tutustua, että miksi se on parempi ja tutustua siihen, että enemmän siihen systeemeen. Ja sitten loppujen lopuksi ei raskosta mitään, kun kaikki on paska. niin kuin, että jossain on joku toimii jollain remmillä, mikä on parempaa ja... Ja sitten on taas semmoinen, kun se on kuitenkin semmoinen tilaa vievä, semmoinen ratti vie tilaa, niin haluaisi tuosta kerralla hyvää, eikä mitään, ei roskaa nurkkiin, niin haluaisi tuosta kerralla hyvää, ja sitten ei raskeusta mitään sen takia. Se on vähän semmoinen.
Joko sit ostaa niinku ihan paskan, niinku todella halvan, taikka sit pitää ostaa kunnolla hyvä. Sit ei osta mitään. No niinku ne, no ne vaihtoehdot. Siis toi. Tän kaikki. Voi ekaks olisi ollut parempi kuin laittaa tuon, mikä on ihan suora, mutta en mä tiennyt silloin, miten ne sen laittaa. Please just work. Urg. Thank goodness. Don't cry. Yes, you could damage defending back there. You were left no choice but... You were left no choice but to shut down. And the enemy... It's okay. The other managed to handle it. They only got a little singed. But you were gravely wounded, you know? It was rough, but I'm glad you recovered truly. Is that so? But I'm wondering why. With this island's equipment, wouldn't it be more efficient to build me from scratch? You could just back up my memory, idea, and behavior data. Judging from the time I shut down, preparing me took roughly 70 hours. Comparing your health to usual, even the naked eye can tell you have hardly slept. Why do something so inefficient? True, maybe it'd be easier to start from scratch, but that just wouldn't do. You're you, data's dead. There's you dwelling in there, I think, though I can't explain myself. Even if I move backup data to a freshly made you, I couldn't see it as you. Feels like that's what the human heart is. I see. Hook. Maaliskuussa se julkaistaan kans toi uusi taksiajosimulaattori, okei. Okay. Taksia, voi kuulostaa... Mielenkiintoiset. Ja taas... Simulaatiopelit, kun ne voi olla joko kunnon semmonen viimettäenpää simulaattori tai... tai sit se on semmonen kunnon Gold Simulator tieri meemisimu. Something fell. Okei, tässä on tämmönen battle. Mä vähän haluaisin jutella. A failed version of me. Eiks me olla failed? Attack. Full heal single use. Guard. What is this doing here? Okei. Vaikka tähän real dealiltä. Niin toi simulaattori. Niin, joo, aivan. Kun mulla tulee mieleen vaan... No Rauskihan silloin joskus pelasi tai... Silloin se joku juomapelikin se, että joku taksisimulaattori, niin se oli vähän semmoinen. Mutta ihan hauska näköinen, mutta se oli vähän semmoinen. Mutta totta. Tämä on taas mä mietin liikaa, että mä voin hyökkää, kun mä mietin, että mitenköhän peli arvostelee tämän, jos minä guardan ensin. Okei, hyökätään sitten. Kolme, toho. Onko se niinku häränkät? Mitä toi tekee? Nyt on taas 5. On tehnyt 30... No niin, kun mä en ehkä kentänyt huomioon. Onkin tehnyt 10... 30 sitäkin parhaimmillaan. Mä toivotan, että se ei tuli 30 ainakaan. Eikin vielä kentä full heal siis. Nyt se on mulla alle 30, niin mä tiedän, että se voi tehdä ainakin sen 30. Once per game. Tuossa on kyllä toi.
koska näitä tulee varmasti lisää. Viis. No. Managed to defeat it. Komea pelu on sitekin aina, kun tulee rikeen, niin huikkaa kolaris shotti, niin se voi olla aika tuhosa. Täytyy ostaa ratteja paljon varke vai vaihtoehtoinen, joo. Ja tommonen wirecapkin, niin kyllähän se siihen tunnelmaa tuo, mutta ei se kyllä mikään välttämättömistä tuommoissa ole. Ja kyllä automaattikin, saatana automaatteja kaikki, niin semmonen vaikeppeä saa. Vaan mä en oo ikinä ajanut automaattiautoa. No ei kerran, on kerran ajanut kaveriautoa. Halusin oikein testaa. En mä tykänny. Haluan, että minulla on se keppi siinä. Hirveen norpo olo ilman sitä. Seiskutolisi yhteensä, joo, aivan, joo. Onko tuo Logitech-tarjous on kuukauden loppuun asti? No on tosi usein. Ja silloin kuitenkin tosiaan mietin noita, ja sit katselin jotain vertaa.fi vai mikään nyt onkaan, niin noi on tosi usein tarjouksessa. Kannattaa kurkkaa niitäkin. Et mikä on ollut alin hinta, jo niin kuin viimeisen vuoden aikana. Niin joku hintavertailu tai vertaa.fi kuin tommonen. Todennäköisesti menee siihen alimpaan hintaan vielä uudestaan. Noi on tosi usein. Mä pistin just sukun alertikin niistä, että kun se alittaa tämän tietyn määrän, niin... He tuli jatkuvasti jotain spämmiä, niin mä otin pois se alertin, enkä ostanut ikin mitään. Tarvii vaan vielä alustan. Noitten kylkeen, niin kyllähän sen jonkin pöytäänkin tottakai. Kyllähän semmonen alusta. Sekin on sitä omaa tunnelmaansa, mutta... Tässä on se, että... Tää on taas sitä kuinka pitkään mä menen, onko siellä mitä? No jos mä nyt käännyn, niin onko tää sama matka takaisin ja mä haluan sinnekään mennä. Ei oo pöytää vieressä tosiaan niin aivan, joo. Niin pitää kuin tietokoneen viereen, tai pleikkarin viereen, niin... Tai telkkarin viereen. Saada se järkevästi, niin... Kyllähän siis kans joku... Pari lautaa vaan ja... Tai kirppari joku superhalpa, joku... Vähän korkeampi, joku semmonen... pöytä, niin kyllähän ne ajaa asian kanssa. Tai joku vähän korkeampi standi. Enääkö opittu 9 €, ja niin, taikka semmonen 800, niin kuin oli, ne jotkut. Semmonen vaan kunnoa. No siinä oli sentään semmonen auton tuoli, tai niinku semmonen. Joo, ei ehkä just järkevin, just joku matala joku. No kun yöpöytä ehkä väliin matala, mutta joku semmonen. Mikä se myöskin korkeampi, en mä tiedä. Mut siis niinku joku pidempi, pieni pöytä. Vähän korkeampi, niin saanut tuolinkin vastaaks. Kun ratti ja polkimet plus varkeppi kustantaa jo 270, joo. Joo.
ei tule samalla tavalla rahaa, niin joo. Okei, mennään. Mutta onko tämä nyt se sama matka? Tämä voi olla taas tämä, kun tämä on... Joo, mä vähän arvelin, että on näin. Vähän arvelin näin. Back to työtön. Jep. Sen aikaa pelata, niin. Terve. Not selling anymore, mä vaan haluan jutella. Sitten tänne on tullut. Look at picture. Okei. Okay. Who is this a picture of? Seems curious. I couldn't see well in the dark, but could this be his self-portrait? Voinko mä klikkailla sitä? Okei. Okay. Uudestaan alkaa ihastella sitä. Niin täällä voi kalastaa. Mä ostin tän tuolta vasta. Really fishing rod. No. Ei ku mä vaan testin. Hyvä, antaa uudestaan, hyvä. Jää tässä. Hogwarts Legacy ja Ghost of Tsushima on aika lailla vienyt aikaa ennen. Siinä joutuu katsomaan tuo Full Metal Alchemist Brotherhood, okei. Scrap? Jee. Joku kala voi tulla? Ehkä ei voi. Nyt tuli saman tien scrappi. En mä sain, okei, scrappi se varmaan vaan on. Pienen peeks kanta. Henkeä salpaa vaan. Riskan 6. Tästä on manholekin. Mitäs kuinka koettaa sinne haudalla mennä kuolema? Mennään sisään, leikitään OK. Aikun niin luukin, eikun joo mennä, okei. Okay. Nyt me ollaan täällä. Voidaanko me tänne vaan kuolla tänne laatikkoon? Kuka ikin löydämme? Okei, okay, oli kivalla laatikossa. Okei. Okay. Hei, tää 3%. Kenttä kafe? Oli tässä ennen kafe? Välistä tulemme Game Boy. Joo, jotain semmoista. Sitten katsotaan varmaan haittakin. Mitä en tiedä, niin. Why do we like cafe, I wonder? We need moisture to maintain power. Yet it's not a direct power source. And yet, my feelings have an inclination for caffeine. Well, because it's bland. Bland? Mitäkö? If you can feel similar feelings to me, to a human, won't that make you a good partner who can share things with them? A good partner? Haluan pakko small talk, joo. Welcome, Dul. What a hassle. Joo, emme kyllä. Vielä nyt pääkin prenttiä. The doctor may be gone, but customers sure do come still. It's also tedious. But now who should I see but someone who might help? I want a drink. Kyllä mä nyt kysyn. How about the cafe, duh? Just call share with coffee with customers. Well, anytime's fine. Talk to me when you're ready. 99, no. Kuvalla asiakaspalvelu kuulostaa liian todellista mulle. Please choose your final action. Okei, okay, mun final action on... No, mun final action, kyllä mä tulen juomaan sitten. Ei, kun mä haluan kuolla siellä asiakaspalveluun. Ihan vaan koska... Hashtag relatable.
Alright, I'll be waiting. Päästään pelaamaan minipeliä nukkualla. Ei edes kahvia. Milk and sugar and stuff cost extra. I let you keep tips but subtract any extra cost. If you please customers you might get extra tips. Proksilmat niin kiinni. Okay, let's wait for customers. Okay. Moi. Customers here. One coffee please with sugar. Tää on hot, mut missä mä sokerin sen? Ah, okei, okay. Joo. Well made, I give you a tip, yes! Good work, customers pleased. Kill at, I ladded it up, wonder if the customers come. Okei, okay, okei, okay, okei, okay. On tää. Anything warm is fine with me. Sillä on pistää vähän chili. Delicious! I'll pay extra for it. Nyt on semmonen, kun pelataan loputtomia sovittaa. I'll end it up. Ne on kuudes, kun porukka tehnyt meemme. Niin, se väliä avaa silmänsä jo. Leave me up to you. Mut sama tyyppi, mutta se tykkäs äskosta. Se oli delicious äsko. Tää antaa sen sama uudestaan. Joo, niitä niit on joo. It's if... Äsko sä tykkäsit siitä? Hetkenä, joo. Customers here. I feel awful. Mutta lämmintä ja pistän sinne vähän medisinin joukko. Wow, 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 wow! Thank you for the ultimate drink. Tuli haukkuma, niin. Customers here. I don't have coins, but I want milk and coffee. Okay. Onks se niinku... Vähän kylmä. Sen maito. Pistä sen kaikkeen mahdollista. Saatana köyhä. Ehkä ei. Koska tää ei enää... No joo. Thank you very much. You're kind, aren't you? Here's a tip. Okay. Okay, what a name. Oh, moi. Hei, oliko sä se... Wow. Kaikki. Kaikkipä lääkit. Ei ollut kolikkoa, mutta antoi kuitenkin tippiä, niin se vaan testas. Fucking kind. Vaikka se vaan. Joo. Tippu plus 7. Okei. Okay. Good work. Customers please. Hyvä. Okei. Okay. Okei. Okay. Moi. Hey there, ultimate cup. Could you tell me what the ultimate cup is for me? No. No, jos mulksutan, niin... Ilman mitä. Plus 15, ehkä mä olin oikeas. Mutta mä en oo kaikki tätä huomioon paljon yleensä antanut. Aimmilta 7, tää antoi 15.
tuntuu enemmän kuin se äskenen. Mutta se äskenen mä annan vaan kaikkea vähän sekaisin. Good work. That was a priest, thanks to you. Should be nice if you always helped. Okay. Okay. Thanks. Was a priest. Was the priest, thanks to you. Paikka on teidän, joo. Mä mitenkään enää. Tää nyt on muuttunut tämä on. Mä haluan viimeinen mitä mä teen. Mä haluan pääkö mä haudan mitenkään enää. Oh no, hyppääks mä? Mun viimeinen action mä hyppään. Jep. Oh, okei. Okay. If I fail. Okei. Okay. Hei vaan Vaetteri. Jaha, täällä on kahvelutyötäkin. Joo, me vähän tossa huurattiin jotakuta tai autettiin. Mites mä? Mä oon tossa rakennuksessa, mut... Read. Okay. So, what brings you all the way to this island? I'll get to the point. Please, destroy all your emotional AIs. Niin aivan aiemmin, kun me puhuttiin EA-ista, niin... Mä mietin, että se A ei siellä lopussa jo tarvitse vaan arvoa AI-ta, mutta se E meillä, mutta ehkä se oli emotional AI. I refuse. Have you not seen the documents? Yeah, I read them. They're worthless. Don't you feel any responsibility? Responsibility? I just made them for my sake. You're the ones who went and took the research. Frankly, I think I'm the victim here. This is why we rounded up all the non-original EAIs. Yep, joo. The only ones left now are yours. Why should I have to destroy what I made for myself? Because those rounding up the EAIs won't be convinced. Masses believe you're manipulating the tech. Selfish. You're so damn selfish. Okay. Okay, mun final action, mä otin vain scrapin lattiat. Minä haudan olisi ehkä voinut mennä, mutta ei ole löytynyt enää. Okay. Merkittävä final action, joo. Kuitenkin soi on oikeesti ultimate. Nostit sen roskan lattialta, mahtavaa. Persoonallisesti läpäisty. Sinulla on persoonallisuus, voi jee. Ugh. What was I? That's right, the doctor. Did control mode terminate? Why in the world? Ugh, damn it. Not much energy left. There are still things I have to do. Niin meillä oli kuin lupaus. Mitä mä kysyttiin kerran, mikä se oli, mutta... I'll take out the sheep. Wow, mä en ohjata tälläkään. What are you planning to do with the sheep? I'm gonna destroy them. Mutta kun mä sanoin, että mä en luottaa tyyppiä, mä en halua koskea sen lampaisen, mutta ilmeisesti se oli just mitä se, mitä mun piti. Tai sitten mun valinta vaikuttanut siihen, who knows, mutta... this is a difficult thing for me to allow. It's to keep my promise to a doctor, please let me do it. Miksi tohtori haluaa? Mikä tämä juttu? Whatever your reasons, I have my own mission. The mission of protecting this ship.
As such, if you would destroy them, I will destroy you. Okei, okay. Mun helat edelleen siellä jossain melkein nollas. Though not in control mode, you can still help just a little, aivan kun mä en enää ohjaa tätä niin. Commands will appear based on the personality installed in her. Use them well to lead her to victory. Okei. Okay. Okei. Okay. No, kai mä kohdan näen in action. Ei meillä ole helat. Helat on 60, mut mä en niinku enää ohjaa sitä, mutta mä voin... Hetkinen. Joo. What is model number? Tätäpä... Tätäkö on liian ilmiselvä, mä haluan kokeilla muuta, mutta... Irrelevant battle. Onko tää joku semmonen peli, missä noin vastukset on uploadut pilveä? Sit se näyttää... ainakin se näyttää prosentteja jonnas vastuksista, eli joo. Oletan näin, ellei se ole joku trikki, se ei olekaan oikea, mutta joo, kyllä mä uskon, että se on oikea. Tämä olisi vähän tämä pointti vissinkin, mä oletan, että lopussa tulee tämä. Tässä oli siis Steam-sivullakin se näytti, että jonkun loppukuvan varmaan, missä näytti tämän prosentteja. Mä en sitä enää halunnut katsoa, mä en spoilaantua, kun siellä on näkynyt valintoja, mikä oli typerä, se oli siellä kauppasivulla, mutta huomasin, että siellä oli semmoinen, että joo, kyllä jossain on nämä, joo, kyllä. Okei, okay, search. Okei, tuolla on turhaa tässä kohtaa hiilalla. Okei, no. Mäkkä. Ota sitä observa. Information from the database. Carry out Doctor's plan. Sörssää, että jos vaikka saadaan enemmän hiiliä, niin täytyy defense boostia, mutta kerran kuvaa HP, mutta siitä tarpeeksi. Okei, hyökkää vaan. 4. Fighting fair. Ei sen tarvitse fair fightingi. Mutta try again. Tai voin, mutta... No, practice is over. Niin saa vaan, onko tää nyt niinku simuloita ensimmäinen, mutta jos mä otan Dragonin. Toi, can I film about fighting fair? Selkis joku vinkki johonkin. Mä. Damage. Kokeilla. Nolla damage. Can be I. Why? Box. Now, at last, doctor's promise. I'm at the limits of my energy. Please hold on, I'm coming. I'll be there soon, doctor. The become closer to human. Tuosta bossi tuli vähän meille underdog-vipoja. Tässä on, sitä peli on vähän semmonen... Tää pelin voitti on vähän tosiaan semmonen, mulla on X määrä aikaa, tai niinku X määrä valintoja, mitä mä voin tehdä. Ja se vaikuttaa asioihin. Mä en tiedä vielä tarkalleen, miten se on varmaan se lopputvisti, mikä se tulee jossain kohtaa. Mutta jotenkin se vaikuttaa meidän persoonallisuuteen tai jotain. Niin, tässä on vähän se idea, mutta samaan aikaan, kun tää on vähän liian... kun lähtee liian tietoisesti siihen, että kaikki jotain valintoja, niin... Tää on vähän semmoinen samalla. Mutta mä luulen, että se saattaa olla twist just siihen liittyen, että olet liian tietoinen. Vähän pointti. Pointti on ehkä siinä. Mutta joo, siis selviä oravia. Mutta oliko noin valinnatkin siis niinku... Mä muistan tarkkaan, mitä siinä luki, mutta based on your personality juttuja siinä oli, mutta... No.
Even in this final moment, even from my last choice, I'm wondering what a human would do. I feel like I finally know the answer now. I will continue to be here, just like this. Game clear. Hey, well done clearing the game. I was able to collect some new data. Though this experiment still ended in failure. I want to let her keep living. Do machines lack that mindset? The moment their warden's gone, a defect. No, sorry. My circumstances are no concern of yours. You're indulging my experiments in this ending world. Rather than complain, I should thank you for cooperation. Thank you. I think a bit better of humans now. Now then, let's try exporting your personality from the log, shall we? The log shows what percent of subjects did the same act. You should look through it if you're interested. Well then, I'll excuse myself. Thank you, and have a good ending. Okei. Okay. Start the game 100%, ai vitsi. Tonkin jos monella tän jättä nolla. Oh, wow, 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 wow. Okei, okay, paljon valintoja. Pysäyttää, mutta mä olen, että voin selaa niitä sitten kohta. Kaikki vaan tulee. Serve without hesitation. Tässä on se streamin moodi kun päällä, että niissäkin varmaan se miettimis aika vaikuttaa, mutta nyt ei varmaan nois sitten. Challenge Mirai with niin ja niin coins. Herra jes. Lay down with Mirai. Joo. Tää voi nopeuttaa. Mut sekin on valinta kuitenkin. Wow, hei. Okei. Okay. Mä saan kohtsella nyt ihan vapaasti. Complete. When Rome, do as the Romans do, traveler. A flexible sort who does as others do. And also tries to approach things not right before. Okay. Personal details. Travelers like James and are interested about living flexibly. You opt for new experience, ideas and choices and can cope with any changes. You might tend not to feel stressed by change or avoid having the same meal 2 days in a row. You can give things up partway and adapt to your environment. The flexibility lets you thrive in any circumstance. No yes, yes. Onko siinä tässä jotain muut? No, siinä äsken jotain muut, mä en sen lukea kaikkea. Tästä on hyvä. Okei. Okay. Eli valitsit kaikki obvious tylsät valinnat, onko se mitä yrität sanoa mulle peli? Nämä kolme, aivan joo, mä ajattelin toi on, joo, siinä filosofer. Toi älä. Se on vissiin toi fontti, se on muissakin kohta toi L, niin siinä näyttää, että siinä on pikku väli. Joo, philosopher. Stop it. Don't show me that confirm prompt. A perfectionist who always stops at a decision to consider it until satisfied. Okei, kerro mulle se. Okei. Niin, eikä, joo. Tässä siis pelialushan pääsee jo lukemaan näitä, mutta niin se valitsee kolme, mikä suhun osuu eniten ja valintojen perusteella. Okei. Okay. Joo. Philosophers look back on whether their
choice were correct. Aika usein mä menen katsoa uudestaan. Mä vaan halusin nähdä, onko se jotain uusia vaihtoehtoja. Että mä en välttämättä edes korjaamaan halunnut mennä, vaan mä halusin mennä katsoa, että onko jotain muuttunut. In addition, you may tend to spend a lot of time on decisions. Tää on taas, miten tää on ajan ottanut huomioon, kun siinä on se striimausmuori, mutta samaan aikaan mä oon väljättänyt, jätänyt juttelemaan striimin valintojen välillä. Että siinä on semmoninkin. This level of prudence takes extremely calm powers of judgment, which you may well possess. When making a choice you made before, you might doubt if what you chose was really right. This can also apply to those with a perfectionist side, seeking more accurate answers. Such carefulness, oft forgotten, surely leads your choices to be wiser. No, en mä sitten harvemmin minne hirveän viisaan. Okei. Adventurer. Onwards the dungeon's depths. One dedicated to going where none have gone, doing what may be impossible. Nyt se on joku additional. Tuleta sekä noin kaikki noin. Adventurers have a burning desire to see new unseen worlds. You want to go places you've never been, and your heart bursts with excitement. You might have explored back alleys, entered a shop because you've never been, or searched for creatures in a gutter. Even illogical actions are part of who you are. No joo. You're just curious to know what'll happen. This passion lets you see beauty in things others show no interest in that. No doubt enriching your life. No huhu. Katsotaan vielä noin. Eiku niin, aivan niin. Niin, tää on tää, niin se vaan toi on se, joo. Tää on se most, ja noi on niinku sitten additional, joo. Kyl. Most fundamental personali, joo. Serving like a tree trunk. Hidden personality. This personality will be unlocked after second clear. Aha! En mä kyllä mennä nyt ehkä toista runia pistä. Hei, mä halusin vielä nähdä niitä... Copy the clipboard. All up. Mä sitä tarvin. Onks täällä joku verkkosivuodet täällä tekijällä? Siellä voi tutkia näitä vertailla jotenkin siellä. Mä olen nähnyt niitä yksityiskohtia enemmän. Niinku niitä valintoista. Ne meni siinä rullassa ohitte, niin... Ne meni... No siinä olisi voinut paustaa joo, mutta jotenkin mä ajattelin, että mä voin selailla niitä listassa myöhemmin. Ehkä nyt voikin, mutta en testi. Ehkä nyt voi kohta jostain myöhemmin katsoa. Toi se meni jo. No, striimi tällä hetkellä pitää käydä katsoa itse sitten. Ei tää mene alkumenuun. Tai no, pelin alkuun. En tässä ollut varsin menu, mutta ehkä tänne on tullut nyt. So you cleared it. Well done. Your personality data has been written to a disk. If you check it, you can do so via the disk or the menu. You can compare your personality to others, but wouldn't it be best to know your personality in more detail? If you wish to deepen your understanding, I highly recommend you play again. Okei, ehkä sit sain lisää niitä vaihtoehtoja. No, niin aivan niin anti eri endingejä. Niin, jos täällä alkaa grindake tahalla eri endingejä, niin sit hän tässä on kuin tekemistä tässä pelissä. Huhhuh. No tää näkee nää. Niin. Kyllä jälkeen twice to compare personalities. Eli... Jos mä mennään kahdesti, niin... Niin... Mitä? Kauan... Mitä kello? Kello on kyllä noin paljon. Nyt hän meni pari tuntia. Tää mitään tämmönen nopea lyhyt iltastri. Mutta tää on vähän kiinnostaa, kun mennään testaamaan vielä toinen. Mut se on katsotaan toka pelikerta. Toki mä veikkaan.
Veikkaa, että se ottaa se huomioon, koska siis... Jos nyt mä tekisin vaan täysin eri valintoja, ja en tekisi niitä ollenkaan niitä valintoja, mitä mä aikaisemmin oon tehnyt, niin mä luulen, että se kommentoisi siitä, kun oli jotenkin just toi se places you never been before juttu, niin niin kuin semmoiseen varmaan vaikuttaisi heti toka pelikerta sun muuta. Voisin kuvitella, kun semmonen juju on. Tämä kyllä ehkä siltä taida. Tämä pitää olla lyhkäinen iltasarja. Arvoin, kun mä menen huomenna. Huomen tosiaan. Perinnän perinteinen treffit Kalavan tapaan striimi, eli kolme eri teemaan sopivaa peliä. Niin huomioon, jos tarvitsen pitää luultavasti vähän pitempi striimi, niin mä en haluaisi tänään mitään hirveän myöhä striimiä. Tavallaan tekisi mieli, mutta pitäisi periaatteessa voi myöhemminkin palata. Tää on vähän tämmönen... Mä en silleen tiennyt mitä odottaa täältä. Perinnän list, ei kun tää on tää listi, mutta onks täällä nää... Ei, tää on tää mun personality. Itse, kun niitä näkis nää... Valinnat sieltä uudestaan. Hassu, jos ei näe, mutta... Siinä on kreditsit. Rullataan, niin voitte katsoa, ketä on tähän tehnyt. Noin, kreditsit sekä peli läpi. Oh, don't concern yourself with me. Klikkaa täällä ihan, tuohon klikkaan, sanoin tuon, mutta... Even the way you tease me, it really is spot on. Otaks tämänkin huomioon? Oh no, minkä kertoo huomioon? Mä hakkaan kirjoja. Okei, joo, en lupa, en mä en tuolla tuo peli, tekis mieltä, en ehkä lupa, aloita. Ehkä voisi joskus, mutta... Tämä pitää olla vähän tämmönen. Etkö ollut huomisella, niin saa pysyäkin semmosena. Vaikka ei tämä nyt edes ollut mikään semmonen persoonallitesti, mutta en mä tiedä semmoista, mitä tapataan ehkä, mitä mä odotinkin. Tää on. Mikä on hyvä. Ihan mukava tämmönen. Ihan mielenkiintoinen plotti. Kiinnostaa vähän tietä enemmän. Kiinnostaa tietää ehkä, miten se voi päästä jonkinlaiseen endingiin. Jokin muuhun endingiin. Et ehkä. Kurkkaan joskus myöhemmin lisää. Who knows. Hetkinen, näenkö? Mihin mennään? Joo. Tosiaan. Mitä aikaa mä aloitan? Mä katson aamusta, mutta ihan tarkkaan sanoa kuinka aamusta. Kun tarkoitus olisi pelaa tosiaan kolme eri peliä. Ja kerrankin on semmoinen, kun yleensä mulla on tää ystävänpäiväfestari, mistä kolme eri peliä, mutta mä tuon töiden jälkeen. En oo viittynyt hirveän myöhään pelailla, mutta huomenna, nyt kun ei sitä ongelmaa, niin periaatteessa onko päivän aika. Sen takia mä ehkä vaan valikoin. Se on yksi peli, mitä mä haluan pelaa monta vuotta. Mä en ole raasikon, kun se on vähän pitempi. Niin huomenna pelataan ainakin yksi semmonen. Mut varmaan, jos mä herään järkeviä aikoja, niin kyllä se voisi joskus 9-10-11 aikakin alkaa jo. Jos en mä nuku sen lävitte. Mut aamulla kuitenkin. Sanoit viimeistään yhdeltä. Vähän iso haarukka, mutta kyllä mä tekisin mieleen ottaa joskus 90 aikaan, mutta mulla on vähän unirytmi ollut vähän. Immonen on ollutkaan. Olisi ottaa tavoitteeksi 9, mutta en lupaa mitään. 90, sanotaan se, joo. Mihin mä haluun mennä? Nyt mä äsken, mun pitäisikö miettiä, josko höpisen, mut mä en tehnyt mitään. Pam.
se tekee ainakin arcade haaste. Joo, mennään tonne. Joo, kiitos ja hei.